Eli täällä Amuso haastattelussa Antti Holma hienon äkkilähtö ennakkonäytöksen jälkeen. Ja sä näyttelette tässä elokuvassa miestä nimeltä Mikko, niin millainen tyyppi on kyseessä? Mä oon sanonut, että jos miten niin kuin lyhyiten voi sitä kuvailla, niin mä oon sanonut, että se on tämmöinen pukumulkku. että se on niin kuin bisnesmies. Ja sitten se on sen bisnesasiat ja naisasiat on sotkeutunut aika pahasti. Että, ja se on ihan itse ollut siihen kyllä syypäänä, mutta niin on myös ehkä ajautunut sellaiseen tilanteeseen, joka on vähän holtiton. Joo, no kuinka sä päädyit alun perin mukaan tähän elokuvaan ja millainen tämä kokemus oli? Mä päädyin tähän sillä tavalla, että Tiina viime vuoden keväällä soitti. Tätä käynnistettiin aika nopeasti. Ja itse asiassa varmaan ensimmäistä kertaa silloin vuoden alussa. Ja sitten oli pitkän aikaa hiljaista ja mä luulin, että kaikki on jo unohdettu, mutta sitten yhtäkkiä tuli puhelu Solarilta, että nyt pitäisi ruveta aikataulua laittaa ylös. Ja sitten kävi niin, että onnistuttiin vääntää aikataulut ja sitten kesällä kuvattiin ja kokemus oli mahtava. Tämä on mun ensimmäinen tämmöinen niin kuin pitkä leffa. Olen ollut aikaisemminkin mukana, mutta tämmöinen enemmän kuin yksi kuvauspäivä oli nyt oikeastaan ilmeisesti, muistaakseni jo ensimmäistä kertaa. Niin oli älyttömän hienoa nähdä kyllä niin kuin myös sitä suomalaista niin kuin leffaosaamista, että se oli ehkä kaikista hienoa kokemus siitä, että tajuta, että miten hienoja tyyppejä on töissä myös siellä niin kuin kameran tuolla puolella. Joo, no sä nousit kansantietoon ja varsin nopeasti, oli Putous ja King ja Järjestäjä, Kirjakin ja Antti Holma Show, niin saatko sä liikkua ollenkaan enää rauhassa vai? No, suomalaiset on tosi kilttejä ja ystävällisiä tuolla, kun kaduilla kuljeskellaan. Jos mä kävisin kapakkeessa, kun mä en ole käy, niin mä luulen, että sit voisi tulla enemmänkin ikävämpääkin palautetta, mutta tuolla mä saan olla ihan rauhassa, että jos joku joskus tulee kihasta vetämään, niin ne on tyyliä aina sillä tavalla, että anteeksi, että voiko tulla ja ihan hirveän ystävällisiä ja ihan ihan ollut kaikki. Joo, no sitten tätä sun esikoisromaanin järjestäjä on kehuttu paljon, niin ootko sä ehtinyt aloittaa uutta kirjaa vai onko muut projektit vienyt? No, kiitos kysymyksestä. Mä voin ilolla kertoa, että on vähän käynnistellyt tässä nyt sitten niin kuin seuraavaa jo. Mutta en ole siis oikeastaan muuta kuin nyt ruvennut keräämään vähän semmosia niin kuin tekstinpalasia sieltä täältä. Mä en uskalla vielä siitä sanoa mitään, mutta mulla olisi niin kuin 2 vuoden päästä tarkoitus suosittaa seuraavaa. Okei, loistavaa. No, onko sitten Antti Holma Show saamassa jatkoa? Se ei ole saamassa jatkoa sen takia, että mä lähden pitkälle nyt kirjoitus lomalle. Ja sitä kun tutkittiin niitä jatkomahdollisuuksia, niin ne meni niin pitkälle, että sitten päätettiin, että se oli hyvä jättää siihen yhteen. Mutta kokemus oli erinomainen ja palautekin oli ihan hyvä. Joo, niin sitten tämmöinen jokerikysymys, että milloin sulle viimeksi tuli äkkilähtö? Siitä ei kauankaan ole. Se on ollut kotona semmoinen tilanne, että mä tajusin yhtäkkiä, että mun pitäisi olla ihan muualla kuin kotona. Ja kerkesin paikalle, kun vaikka 20 minuuttia meni siis kaupungin toiselle laidalle niin sängystä. Okei. No, mikä sitten on sun suosikki lomakohteesi tässä matkateemassa ollaan? Mun suosikki lomakohde on kyllä Lontoa. Sinne mä oon nyt lähdössäkin, mutta se on semmoinen, missä mä käyn itse aina pari päivää olemassa niin myös ihan lomalla. Että kyllä se on mun rakkaan kaupunki maailmassa. Lyhyet lennotkin. Niin on. Joo, no loppu vielä kysyä se, että millaisille ihmisille suosittelisi tätä äkkilähtöelokuvaa? Niin, se on aina vaikea kysymys tämä kohdeyleisöasia, mutta kyllä jos mikäli yhtään sydämen asiat kiinnostaa, niin kyllä tämä on semmoinen elokuva, joka kannattaa katsoa. Okei, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos ihan paljon.